Anteeksi, hyvä herra. Voiko te neuvoa tie tuonne hotelliparkkiin? Mitä se sanoo? Hotelliparkki? Joo. Se kysyy tietä. First you must go from here to the Tuusulan tie. Onko se työvoiman toimistossa? No tämä on täältä palkkuyhtymästä päivää. Kun meille on haettu sieltä tarjoajia teiltä, niin onko ilmestynyt mitään uusia työhöntarjokkaita? No just tuli lehdestä, että 50 000 henkeä on siellä teidän kortistossa ekaiselta. Kylläpä sieltä nyt yksi tarjoaja löytyy. Mitä, missä ovat? Kursseilla? Uudelleen koulutuksessa? No mihin niitä vanhoja tarjoajia koulutetaan? Ai, lappuliisoiksi. No sehän se sopiikin oikein hyvin. Ei niilläkään koskaan asiakkaat ole oikeassa. Jaa, tästä päästään mulla vielä kovas yksi. Joo, mitä meinaat tehdä? No, marasta pitää tehdä pressa. Kuule, siitä talipalosta ei tuu pressa, vaan meidän pateista. Hei, noin kaks äijä lähti maksamatta. Maisteri Koskivuo ei maksa koskaan. Suomen EU-jäsenyys pitää soutaa satamaan. Siinä asiassa pitää huomata eikä soutaa. Ja vientialoilla pitää saada palkat nousuun. Kaikilla aloilla pitää saada palkat jäi. Mikä sun solidaarinen palkkapolitiikka on jäänyt? Kuule, ihalaisen vatelvanssena mun etsäkoista ihan uuden iskulon. Kaverille ei jätetä. Hotelli Parkin, olkaa hyvä. Älä paisko sitä ovea, tää ei oo mikään lada. No anteeksi. Mä anteeksi. No Hotelli Parkin, olkaa hyvä. Onko sulla rahaa? Sun tapauksessa peritään kyllä maksu etukäteen. Huoltoviraston kuvon käteen. No, onko mä antaa 1000 markkasen takaisin? Tää ei oo mikään pankki. Käy pankissa vaihteeksessa. Tyyne, onko kauppaneuvoksen löytynyt sopivaa kamaripalvelijaa? Ei, herra johtaja, ei oo löytynyt. Ja kun setankin pisti boikottiin paukuhotellit ja ravintolat sukupuolisyrjinnän vuoksi. No entäs sitten? No mä oon pistänyt sanan kiertämään ja nyt on sitten 5 tarkasta jo tullut kauppaneuvokselle. Sehän on hyvä juttu. Niin on. Hei, minkä takia se Viktor Vladimirov ei edes mainitse sun koko kirjassa? Mä ostin Viktorilta rekoida pois. 10 000 liuska. Minkä takia? Sehän vaan kehuu siinä kaikkia suomalaisia kauppoja vuorikaudessa. Siitä Vihtori olisi laskuttanut mua vieläkin enemmän. Alkoi olla vähän syksyn tultua ilmassa. No ainakin takteja tuntuu tulevan hyvin. Väärällä. No niin, mutta kun niitä ei löydy mistään, on kaikki kuutamokeikalla. Mitä pistää?
Tyyne varmaan on mieltä. No sen kun teemme on kyllä liiton mieltä, äkkiä rähistä. Jaa. Olisikin ollut mukava nähdä johtaja Isokallio, kun hänen pankkinsa antaa meille köyhille eläkille.